Seuraavana menemme hieman kansainvälisille sotakentille. Suuntaamme katseemme vuoteen 1941. Kuten hyvin tiedämme, kesäkuussa 1941 Saksa aloitti operaatio Barbarossan ja hyökkäsi noin 3 miljoonan miehen voimin Neuvostoliittoon. Huollollisesti kyseessä oli massiivinen operaatio ja tästä meille tänään esitelmöi kapteeni Raimo Ruokonen. Ruokonen toimii Maanpuolustuskorkeakoulussa sotahistorian opettajana ja valmistelee myös väitöstutkimusta huollon alalta. Tänään Raimo esitelmöi otsikolla Operaatio Barbarossa, logistinen painajainen. Ole hyvä. Herra puheenjohtaja, arvoisa yleisö, omasta puolestani myöskin kiitos mahdollisuudesta tulla esitelmöimään. Ja tosiaan, kuten kuultiin, niin minulta pyydettiin ulkomaista näkökulmaa ja oletin, että tälle yleisölle operaatio Barbarossa on sen verran tuttu yleisesti, että ei tarvitse lähteä paljon taustottamaan, vaan voin sukeltaa suoraan aiheeseen. Ja oman esitykseni pakollinen organisaatiokuva tulee heti tässä alkuun ja tämän jälkeen niitä ei enää tule. Otin tämän esimerkiksi siitä, että millaisia oli organisaatiot, joita huollettiin. Kuvassa näkyy niin sanottu tämmöinen ohjesääntöorganisaatio kaavakuvana vuoden 1941 mallisesta panssaridivisioonasta, saksalaista sellaisesta. Sitä olen hieman yksinkertaistanut, eli siinä ei ihan kaikki elementit näy, mutta noin suurin piirtein pataljoonatasolle asti vietynä kuitenkin. Vahvuus oli noin 14 400 miestä, noin 160 panssarivaunua vähimmillään, 240 enimmillään, runsaasti muuta kalustoa. Ja tässä kohtaa ehkä hyvä huomata se, että nämä Barbarossaan osallistuneet divisioonat ei kaikki olleet identtisiä keskenään, vaan tämä on nimenomaan semmoinen niin kuin mallikuva, millaisia niiden ajateltiin, että niiden tulisi olla, mutta niissä oli eroja. Huolollisesti täydennyksiä päivittäin tämmöinen divisioona tarvitsi vähimmillään noin 30 tonnia vuorokaudessa, silloin kun se oli irti taistelusta esimerkiksi reservissä. Kiivaiden taisteluiden aikana se määrä saattoi nousta noin 700 tonnia. Verraten jalkaväkidivisioonaa, jossa oli muutama tuhat miestä enemmän, niin se taas edellytti noin 80 tonnin vähimmillään päivittäistä täydennystä ja enimmillään noin 1100 tonnia. Ja tuo ero tuossa, ja minkä takia tuo kiivaissa taistelussa 1100 tonnia, mikä kuulostaa äkkiseltään aika korkealta, niin se johtuu noista hevosista. Eli kokoonpanossa oli 5000 hevosta, ja niiden pelkästään niiden tarvitsema rehu ja muu, mitä hevoset syö, niin se nosti tuota täydennystarvetta huomattavasti. Kokonaisuudessaan, kuten puheenjohtaja äsken totesi, noin 3 miljoonaa miestä, noin 150 divisioonaa, joista parisen kymmentä oli panssaridivisiooni. Ja vaikka jalkaväkidivisioonan huollon tarve oli ehkä vaikeampi ennakoida tuon suuren vaihtelun, päivittäisen vaihteluvälin takia, niin panssaridivisioonien pitäminen taistelukuntoisena taas oli käytännössä haastavampaa. Ja se johtui nimenomaan niiden liikennopeudesta. Eli panssaridivisioona saattoi kiivaimmissa hyökkäysvaiheissa päivässä edetä 30 kilometriä, mikä taas toi huollolle sen perässä pysymisen ongelma. Saksa ei kuitenkaan operaatio Barbarossa lopulta siis hävinnyt pelkästään logistiikan ja huollon takia, vaan logistiikan järjestelmä oli nimenomaan viritetty tukemaan tätä 3 miljoonan miehen 150 divisioonan offensiivia. Ja saksalaiset logistikot painotti numeroita ja laskelmia enemmän kuin esimerkiksi amerikkalaiset ja neuvostoliittolaiset kollegansa. Ja tavallaan tämä näkyy koko operaatio Barbarossan suunnittelussa. Eli on epäilemättä ollut haastavaa matemaattisesti laskea sitä, että millainen laadullinen ylivoima tarvitaan sen määrällisen alivoiman kompensoimiseksi.
Mä palaan tähän vielä tuossa myöhemmin. Mutta lähtökohtana näyttää olleen se, että laskennallisesti yhden saksalaisen divisioonan arvioitiin vastaavan noin kahta neuvostodivisioonaa. Huolellisesti tarkasteltuna, kun katsotaan valmisteluja, mitä tähän operaatioon tehtiin, mitä tuossa kohta käsittelee, niin Saksan sodanjohto todennäköisesti odotti tässä offensiivin alkuvaiheessa niin raskaampia taisteluita kuin mitä todellisuudessa käytiin, koska valmistelut oli varsin mittavat. Eli vuonna 1941 niin Saksan sotateollisuus ja tuonti yhdessä, sotateollisuus tietysti pääosassa siinä, niin laskennallisesti, kuten todettu, mahdollisti tämän 3 miljoonan miehen ja osittain moottoroidun kenttäarmeijan ylläpidon siten, että operaatio kestäisi 17 viikkoa. Eli nämä olivat ne laskennalliset perusteet siinä, miten tähän lähdettiin valmistautumaan. Numeroiden valossa materiaalia oli siis riittävästi. Tässä olen kuvannut omin käsin piirrettynä yksinkertaistetun mallin saksalaisesta logistisesta järjestelmästä, miten se toimi, ja kun tuota katsoo, niin hirveästi siinä ei eroa ole muiden maidenkaan järjestelmiin. Saksalaiset tehtaat tuotti kaikkea mahdollista kenkäharjoista polttoaineisiin ja tuota partavahdosta ampumatarvikkeisiin. Tehtailta tarvikkeet ja varusteet tyypillisesti toimitettiin rautateitse valtakunnan sisäosissa sijainneille varikoille, joiden tehtävä oli ylläpitää sitä materiaalista valmiutta, huolehtia varastoinnista ja siitä toimittamisesta sitten eteenpäin tarvitsijoille. Varikoilta edelleen rautateitse varusteiden ja materiaalin matka jatkui sitten tuonne rautateiden pääteasemille itään, joissa lastit purettiin, lastattiin kuorma-autoihin ja matka jatkui kumipyörillä. Junien käyttö, se oli paitsi nopeampaa kuin ajoneuvojen käyttö, kun katsotaan tuota ensimmäistä kahta vaihetta tuossa, mutta se oli myös kustannustehokkaampaa. Eli rautateitse voitiin siirtää suurempia materiaalimääriä kerralla, minkä lisäksi saksalaiset junat käytti polttoaineena hiiltä, jota Saksassa oli runsaasti saatavilla, toisin kuin sitten polttoaineita, mitä taas ajoneuvot käytti. Ja tässä kohtaa ehkä on hyvä mainita näistä valmisteluista myöskin rautateiden osalta se, että Barbarossan valmisteluvaiheessa niin Saksan rautatieverkostoa parannettiin huomattavasti. Eli käsky joukkojen keskittämisestä itään, eli Ausbau Ost, annettiin elokuussa 1940, ja sen myötä käynnistyi myöskin erityisesti itäisten rautateiden kunnostustyöt. Oberkommando des Heeresin kuljetuspäällikkö, kenraalimajori Rudolf Gerke, raportoi silloin syksyllä 40, että kaikkiaan noin 8500 kilometriä rautateitä vaati jonkinasteista kunnostusta kestääkseen ne massiiviset joukkosiirrot, mitä tämä operaatio edellytti. Ja tammikuussa 1941 raporttien perusteella niin noin 60% niistä tarvittavista töistä oli tehty, mutta se tarkoitti sitä, että helmikuussa voitiin suorittaa jo ensimmäiset joukkosiirrot itään. Pääosa rautateistä valmisteltiin kaksiraiteiseksi, mikä tarkoitti tietysti sitä, että se mahdollisti jatkuvan kaksisuuntaisen liikenteen. Jos siirrytään sitten tarkastelemaan tuota maantieosuutta, niin operaatio Barbarossan alkuvaiheessa rautateiden pääteasemilta noille ensimmäisille kenttävarastoille, armeijaryhmiä ja armeijoiden varastoille, niin keskimääräinen matka oli alle 200 kilometriä. Noin 220 kilometriä lähteiden mukaan oli pisimmillään tuo yksi maantieväli, ensimmäinen väli kumipyörillä. Jos verrataan tätä yleisimpään kuorma-automalliin, joka oli käytössä Opel Blitziin, niin sen toimintasade oli 400 kilometriä. Kun otetaan huomioon sitä kuorman tuoma lisäpaino ja se, että tiet ei ole suoria, eli linnuntietä ei voi ajaa, niin 200 kilometrin edestakainen matka ei ollut mahdollinen yhdellä tankkauksella. Eli hyökkäysalueella Neuvostoliitossa ei ollut huoltoasemia joka risteyksessä.
osa lavatilasta oli sen takia hyötykuorman lisäksi niin käytettävä polttoaineen kuljettamiseen. Ja tähän kun lisätään aikaulottuvuus tähän laskelmaan, niin voidaan laskea edestakaisen ajoajan olleen, sen 200 kilometrin edestakaisen ajoajan olleen noin 12 tuntia. Ja tässä on myöskin yksi peruste siihen, minkä takia rautateitä pyrittiin suosimaan mahdollisimman pitkälle. Tuo ajoneuvolla toteutetut kuljetukset, niin ne oli yleensä jaettu kolmeen vaiheeseen, niin kuin tuosta näkyy. Eli armeijoiden ja armeijaryhmien kuorma-autokolonnat otti lastin kyytiin rautateiden pääteasemilta ja toimitti ne noille armeijoiden ja armeijaryhmien varastoille, varastoalueille tai kokoamispaikoille. Tämä oli siis vaihe yksi, joka tunnettiin nimellä Gross Transport Raum. Se koostui käytännössä kolmesta kuljetusrykmentistä, eli jokaiselle operaation armeijaryhmälle oli varattu yksi kuljetusrykmentti pelkästään materiaalin kuljetuksia. Vertailukohtana voidaan mainita, että kuljetuskyky esimerkiksi Puolan operaation nähden niin oli kolminkertaistunut. Eli noin 60 000 tonnia oli tuota päivittäinen kuljetuskyky näillä kolmella kuljetusrykmentillä yhteensä. Sitten toisessa vaiheessa divisioonien kuljetusjoukot, organiset kuljetusjoukot, otti kuorman kyytiin ja ajoi täydennykset divisioonien huoltokeskuksiin tai vastaaville alueille, jotka nekin vielä oli selkeästi selustassa. Jokaisen divisioonan päivittäin saama täydennysmäärä, materiaalimäärä, perustui siihen, mitä divisioona oli edellisenä päivänä ilmoittanut kuluttaneensa. Eli ajatus oli se, että se mitä on kulutettu edellisenä päivänä, tuodaan seuraavana päivänä tilalle. Ja tämä oli se lähtökohta täydennyksille. Kolmannessa ja viimeisessä vaiheessa sitten divisioonien alaisten yksiköiden, joukkoyksiköiden ja perusyksiköiden omat huoltojoukot nouti materiaalit divisioonasta ja toimitti ne omille täydennyspaikoille. Divisioonan huoltoorganisaatio oli rakennettu sillä tavalla, että se mahdollisti kootun taistelun lisäksi niin taistelun kahdessa erillisessä suunnassa tai useampana kolmena tai neljänä pienempänä taisteluosastona. Ja tähän operaatioonhan oli varattu myöskin rakentajajoukkoja, joiden tehtävä oli muuttaa neuvostorautateitä saksalaiseen raideleveyteen ja tarvittaessa rakentaa sitten myöskin uusia rautateitä hyökkäyksen edetessä. Esimerkkinä tästä niin Valko-Venäjän alueella Brestin ja Minskin välille niin 11 päivässä rakennettiin tai muutettiin, modifioitiin niin 220 kilometriä rautateitä. Eli laskennallisesti rakentajayksikö pystytään näitä muutostöitä tekemään noin 20 kilometriä päivässä. Ja tämä oli itse asiassa aika lähellä sitä laskelmaa, jonka kenraalimajuri Gerkki oli näissä suunnitelmissa esittänyt. No, järjestelmän tosiaan katsottiin olevan riittävän joustava tukemaan nopeaa etenemistä tai vastaavasti myöskin tarvittaessa vihollisen vastatoimien torjumista. Maantieosuuksilla yleisimmäksi hidasteeksi muodostui korvaavien reittien määrittäminen, huoltoteiden katketessa tai jostain muusta syystä. Joissain tapauksissa tämmöisiä korvaavia reittejä ei tietenkään löytynyt, ja näissä tilanteissa tyypillisesti turvauduttiin sitten ilmakuljetuksiin, käytännössä siis pudotuksiin. Komentajien huolenaiheena luonnollisesti on paitsi taistelussa olevien joukkojen pitäminen taistelukykyisenä, myöskin reservien pitäminen taistelukykyisenä. Täydennysten saaminen on siis keskeistä sen takia, että komentajalla on koko ajan joukkoja käytössä. Materiaalivirtojen piti liikkua sujuvasti erityisesti niillä alueilla, missä kiivaimpia taisteluita käytiin. Ja hieman yleistä voidaankin sanoa, että monta kertaa tässäkin offensiivissa niin alueet, kaupungit vaihtopa omistajaa sen takia, että toisen osapuolen huolto epäonnistui. Pieni kärjistys, mutta ehkä se sallitaan. Operaation alkuvaiheessa niin neuvostojoukot kokikin monissa taisteluissa tappioita nimenomaan sen takia, että venäläinen huoltojärjestelmä, venäläinen logistiikkajärjestelmä oli jopa romahtamispisteessä. Sitä ei voida täysin laittaa osaamattomuuden tai kokemattomuuden piikkiin,
Esimerkiksi Saksan ilmavoimat aiheutti valtavaa painetta venäläisten huollolle, erityisesti tässä operaation alkuvaiheessa. Ajoittain ja paikoittain niin puna-armeijan oli mahdollista suorittaa esimerkiksi joukkojen siirtoja vain öiseen aikaan, kun taas saksalaiset pystyivät toteuttamaan niitä 24 tuntia vuorokaudessa. Ja vaikka se ei ollutkaan täydellinen, niin kuin kohta ehkä nähdään, niin saksalainen organisaatio kykeni vielä operaatio Barbarossan alkuvaiheessa niin merkittäviinkin suorituksiin. Se mahdollisti ensinnäkin voiman projisoinnin hyökkäysalueelle ja tarjosi myöskin taistelujoukoille riittävän tuen taisteluissa menestymiseksi. Kuorma-autot ei koskaan ajanut tyhjillä lavoilla. Materiaalia ja henkilöstöä kulki molempiin suuntiin. Täydennyskuljetusten paluumatkoilla tuotiin huoltopaikoille ja keskuksiin vaurioituneita aseita, kunnossapitoa vaativaa kalustoa, rikkoutuneita ajoneuvoja ja mikä ehkä tärkeintä, niin sotasaalista ja raaka-aineita. Erityisesti viime mainitut oli saksalaisille tärkeitä, koska heillä ei ollut omia mittavia raaka-ainelähteitä ja taloussaarto vaikutti hankintoja oman alueen ulkopuolelta. Ja lopulta totuus paljastuu, eli kesällä 1941 Saksa ei vielä mittavasti kärsinyt niistä henkilöstö- ja kalustotappioista, joita seuraavat kuukaudet ja vuodet toi tullessaan. Raskaat taistelut vaatii veronsa, mikään järjestelmä ei ole särkymätön. Ja logistiikan kannalta tästä voidaan nostaa esiin muutamia seikkoja. Williamson Murray on todennut teoksessaan Strategy for Defeat, että pintapuolinen huomio suunnitteluvaiheessa taistelukyvyn ylläpidon pitämiseen Venäjällä oli yksi Saksan sodanjohdon räikeimmistä virheistä. Eli saksalainen sodanjohto aloitti operaation luottaen täydelliseen ja nopeahkoon voittoon muutaman kuukauden kuluessa. Anteeksi. Ja tämän valheelliseksi osoittautuneen uskomuksen vuoksi niin asevoimien varustaminen moderneilla strategisilla aseilla, talvivaatteilla, riittävillä ampumatarvikkeilla, ennakointia näissä asioissa ei tehty riittävän pitkälle. Ja kuten aiemmin todettiin, niin sotateollisuuden ja tuonnin kyky oli laskettu siihen noin 17 viikon operaatioon, mutta pitkittynyt sotaretki toi mukanaan sitten myös logistiset ongelmat. Suunnittelu oli siis optimistista ja epärealistista. Ja mitä pitemmälle tämä operaatio meni, niin sitä enemmän jatkon suunnittelu perustui enemmän ja enemmän käytössä oleviin resursseihin sen todellisen tarpeen sijaan. Ja resurssivajeeseen vaikutti osaltaan myös se, että teollisuuden täyttä potentiaalia ei otettu käyttöön edes siinä vaiheessa, kun operaatio oli jo käynnissä. Valmisteluvaiheessa ja vielä offensiivin ollessa käynnissä, niin saksalaiset tehtaat käytännössä toimi yhden vuoron periaatteella. Ja teollisuuskapasiteetin vajaa käyttö johti jopa kriittisen sotamateriaalin vajeisiin. Tuotanto käytännössä jäi jatkuvasti jälkeen kulutuksesta. Ja tähän kun lisätään vielä se, että materiaalia oli jo kulunut Norjassa, Belgiassa, Ranskassa ja myöskin Balkanilla ennen tätä operaatioa, niin sillä oli myöskin vaikutusta kaluston kuntoon. Ja joukolle, jonka hyökkäyskyky ja selviytyminen, suorituskyky ylipäätään, riippuu koneista, niin nämä oli osaltaan jopa lamauttavia viikoja. Osa puutteista oli ennakoitu, mutta ne oli joko sivuutettu tai jätetty täysin huomiotta taloudellista syystä tai nimenomaan sen takia, että uskottiin siihen nopeaan voittoon. Ja niin ikään kuljetusresurssit nousee esiin myöskin tässä, kuten edellisessäkin esityksessä. James Huston teoksessaan Sinews of War on korostanut, että operaatioalueella logistiikan ja huollon tulisi olla yhden johtoportaan organisointivastuulla. Ja tämä on semmoinen tekijä, joka saksalaisesta järjestelmästä puuttuu. Johtovastuu oli jaettu rautatie- ja sisävesiliikenteestä vastanneen kuljetuspäällikön ja ajoneuvoliikenteestä vastanneen huoltopäällikön kesken. Ja tämä sekavoitti jo ennestään huononevaa tilannetta. Eli siinä vaiheessa, kun piti siirtyä rautateiltä maanteille, niin sitä ei ollut koordinoitu riittävän tarkasti. Ja paitsi taistelujoukkojen,
niin myöskin tukevien elementtien huollon siinä mukana. Tulisi tämmöisessä salamasodan tyyppisessä sodankäynnissä olla ketterä liikehtimiskykyinen elementti. Ja tämä edellyttää moottorointia ja sitä kautta luonnollisesti kasvattaa myöskin ajoneuvojen määrää. Ja tästä päästäänkin sitten toiseen ajoneuvoja koskeneeseen haasteeseen, eli kunnossapito. Kunnossapidon näkökulmasta kuljetuskaluston olisi hyvä olla mahdollisimman yhdenmukaista. Saksalaisessa panssaridivisioonassa oli pahimmillaan 17 eri kuorma-autotyyppiä pelkästään. Yhteenlaskettu panssaridivisioonien käytössä ollut ajoneuvomallien määrä oli 162. Ja vaikka otetaan toinen esimerkki vielä, tykistörykmentti, niin 445 ajoneuvoa rykmentissä, erilaisia kuorma-automalleja pelkästään 69. Eli aikamoinen kunnossapidollinen sekamelska. Ja tämmöisen valikoiman varaosien saannin hankaluutta, niin sitä voi vaan kuvitella. Standardoinnin puute, varaosien rajoitettu tarjonta, pahensi vielä se, että huoltoyksiköt hyökkäysjoukkojen sisällä oli käytännössä niin olemattomat. Eli raskaat huoltoyksiköt oli jätetty joko Saksaan tai Puolaan, perustuen jälleen kerran siihen oletukseen, että odotettavissa oli nopea voitto, lyhyt operaatio. Eli divisioonien oma huolto oli vedetty hyvin minimiin. Vielä tähän lisäten se, että saksalainen moottoriajoneuvotuotanto ei pystynyt korvaamaan edes normaalista kulumisesta, saati sitten taisteluiden aiheuttamista tappioista johtuneita kalustomenetyksiä. Ja tämän seurauksena niin toteutettiin tämmöinen laaja demotorisointiohjelma, eli moottorivoima korvattiin perinteisellä hevosvoimalla. Wehrmachtiin hankittiin hevosia ja vankkureita, ja operaatio Barbarossan aikana käytännössä niin turvauduttiin 625 000–800 000 hevoseen, vähän lähteestä riippuen tuo määrä vaihtelee. Ja vaikka saksalainen taistelutapa perustui nopeuteen, liikkuvuuteen, niin hevoset oli edelleen silti suuressa roolissa vetämässä kaikkia kenttäkeittiöistä kenttätykkeihin. Ja se vaikuttaa luonnollisesti siihen liikkuvuuteen huomattavasti. No, syksyyn 1941 mennessä, käytännössä elokuussa, niin järjestelmä alkoi jo toimia äärirajoilla. Ammuksia ja polttoainetta oli rintamalla saatavilla rajoitetusti, molempien kulutus oli kuitenkin lopun perin sitten aliarvioitu, ja syynä oli se, että täydennysten suunnittelu perustui tosiaan jatkuvasti siihen käytössä oleviin resursseihin, rajoittuvaan kuljetuskykyyn kuin siihen todelliseen tarpeeseen. Ja hyvä ehkä muistaa, että tosiaan alkuperäinen ajatus oli ollut se, että divisioonalle täydennetään se, mitä se on edellisenä päivänä ilmoittanut kuluttaneensa. Tähän ei siis lopulta kuitenkaan päästy. Eli komentajat ei kyenneet hyödyntämään niitä saavutettuja taktisia etuja, ja toisaalta mitä pidemmälle hyökkäys eteni, niin sitä heikommin joukkoja ehdittiinkään täydentää. Ja taktisia operaatioita rajoitettiinkin syksyllä viikkojen ajaksi odottamaan sitä, että huolto saa iskevän kärjen kiinni. Ja syksyn tullen havaittiin myös se, että useimmat venäläiset tiet, muutamaa päätietä lukuun ottamatta, muuttuu jo kohtalaisen sateen jälkeen upottavan mutaisiksi. Eli rautatiet muodostuivat entistä tärkeämmiksi. Haasteena oli siinä se, että Neuvostoliiton alueella pelkästään pääratojen lukumäärä oli vähäinen ja haararataverkosto oli käytännössä olematon tai hyvin heikko, ja raideleveys oli erilainen kuin Länsi-Euroopassa. Nämä rakentajayksiköt, jotka aikaisemmin mainitsin, niin ne ei enää sitten, mitä pitemmälle syksyä mentiin, niin eivät kyenneet rakentamaan ja muokkaamaan näitä rautateitä sen kasvavan tarpeen perässä. Eli myös junakuljetukset hidastuivat. Ja esimerkiksi keskisen armeijaryhmän sektorilla niin päivittäisten täydennysten toimittamiseen tarvituista 27 junasta niin keskimäärin noin 9 pääsi perille joko ajoissa tai ollenkaan. Ruoka,
toinen välttämätön hyödyke, josta oli kriittinen pula, ei koskaan ollut prioriteetti Hitlerille. Eli häntä informoitiin loppuvuodesta 1941 kasvavasta kuljetuspulasta ja kerrottiin, että kuljetusvoiman käyttö oli priorisoitava. Vaihtoehtoina esiteltiin talvivarusteet, elintarvikkeet ja ampumatarvikkeet, ja Hitler valitsi näistä ampumatarvikkeet. Puutteet elintarviketäydennyksissä johti siihen, että divisioonin muodostettiin tämmöisiä tilapäisiä teurastusjoukkoja, eli kenttäkomentajat luotti siihen, että paikallista karjaa löytyy riittävästi joukkojen ruokkimiseen, ja tätä toimintaa jatkettiin siihen asti, että joukot päätyi syömään omien yksiköidensä hevosia. Ja lopulta kenraali Talvi lyö sitten viimeisen niitin. Eli Venäjän talvi pääasiallinen syy, jonka historioitsijat usein mainitsee Saksan hyökkäyksen epäonnistumiseen. Ajoneuvojen moottorit jäätyy, tykit jäätyy, kiväärit jäätyy ja muuttuu käytännössä hyödyttömiksi. Aseiden ja ajoneuvojen kunnossapidon ylläpito edellytti rasvaa, öljyä, kylmän kestäviä voiteluaineita, joita saksalaisilla ei ollut. Venäläiset sitä vastoin oli kehittäneet niitä jo vuosia aikaisemmin. Kriittinen epäonnistuminen oli lisäksi myös se, että talvivaatteita ei ollut varattu, koska operaation oletettiin olevan syksyllä ohi, eikä Hitler tosiaan priorisoinut niitä vielä kylmien säiden tullessakaan. Joukot turvattu tilapäislämmikkeisiin, sanomalehdillä topattuihin kesäpukuihin ja vastaaviin pysyväkseen lämpimänä. Arvioiden mukaan vähintään 14 000 amputaatio johtui pelkästään paleltumista, ja sillä on epäilemättä vaikutus myöskin joukkojen moraaliin. Ja jos otetaan tähän loppuun vielä tuokiokuva Suomen itsenäisyyspäivältä vuodelta 1941, 168 taistelupäivää, Moskova 30 kilometrin päässä, maailman moderneimmat ja tehokkaimmat asevoimat on käytännössä lopussa. Sotilaat nälkäisiä ja jäässä, polttoaine ja ammukset lähes loppu. Tuloksena taistelukyvyn selkeä lasku itärintamalla. Ja viimeisenä oikeastaan nostaisin esiin nuo viisi tekijää, jotka tästä operaatiosta voi huolellisesta näkökulmasta todeta johtopäätöksenä siitä, että missä mentiin vikaan ja minkä takia huollolla ja logistiikalla oli merkittävä vaikutus siihen, että tämä operaatio päättyi niin kuin se päättyi. Herra puheenjohtaja, valmisteltu osuus päättyy.